Olen Taisto Leppäsaari ja kiitän siitä, että minut on kutsuttu tähän tilaisuuteen. Päihdepuolella toimii hyvin rajallisesti. Sen takia ehkä se rajallisuus, kerron kohta mitä se tarkoittaa, mutta se ehkä antaa mulle semmoisen mahdollisuuden, että mä puhun tämmöisistä, ei mistään helpoista eikä pikkuasioista, kuin kognitiosta, tarkkaavuudesta ja sen yhteydestä päihteisiin. Eli kun ajattelee ohjelmaa tai minkä alla tämä minunkin puheenvuoro on, niin siinä puhutaan kuntoutuksesta. Mutta lähinnä minä tuun esittämään tutkimuksen näkökulmasta hyvin paljon asioita, kliinisen tutkimuksen. Mä en puhu nyt tieteellisestä, vaan katso, että mitä pitäisi tutkia, kuinka tarkkaan ja laajalaisesti pitäisi tutkia, kun on päihteiden käytöstä kyse. Ja toki muitakin asioita. Tämä, että minkä takia minä olen tässä nyt foorumissa, niin varmaan Seppo ja muut ehkä voisi sanoa, miksi kutsuvat silloin, mutta yksi asia voi olla se, että mä oon ainakin täällä Kuopion seutuvilla hyvin paljon pohtinut sitä ja tuonut esille, jopa ärsyttävästi tuonut esille monesti, että pitäisi tutkia hyvin tarkkaan ihmisiä ennen kuin sanotaan, että mikä heillä on. Ja tämähän on varmaan päihdepuolella sitä tehdä, mutta semmoinen lempiteemani, mistä innostuu varmaan tuossa noin puolen tunnin päästä, kun pääsen kohtaan tarkkaavuus ja sen häiriöt, on nimenomaan se, että nykymaailmassa kaikkia pikkusen laitetaan tarkkaavuuden häiriön syyksi. Ja sitä pitää miettiä, että kuinka helposti sanotaan, että nyt on tarkkaavuushäiriö. Toki tosiasiahan on, että tarkkaavuus on niin keskeinen asia meillä ihmisillä, että se häiriintyy monella tavalla. Päihteet varmaan häiritsee tarkkaavuutta ja niin poispäin. Eli mietitään sitä vähän. Mutta semmoinen toinenkin tärkeä asia, mistä on ihan psykologina ja neuropsykologina puhua, on tietysti kognitio. Kognitiohan on semmoinen sana, mikä on lyönyt läpi itsensä viime aikoina paljon enemmän. Mä uskon, että se on monelle tarkoittaa sama kuin älykkyys. Puhutaan kognitiivisesta kyvystä. Niin ennen pois puhuttu älyllisistä jutuista. Kognitio on vähän laajempi käsite, mutta toki se pitää älykkyydenkin mukana. Ja tässä vaiheessa jo voi sanoa, että jos tämä linkataan sinne päihdepuolelle, niin päihteiden käyttäjissä on niitä, joilla on hyvin matala kognitio, niitä, joilla on ihan normaali kognitio, ja niitä, joilla on hyvin korkea kognitio. Ja se antaa hurjan paljon vapausasteita miettiä, että mitä sitten tehdään. Suoraan sanottuna jo tässä vaiheessa, niin hyvä kognitiivinen kapasiteetti on suojakeino ja kuntoutuksen kannalta hyvin tärkeä asia. Eli miten saadaan haltuun asioita. Siihen me tarvitaan kognitio. Ja se kognitiivisen puolen käsittelyyn mä pikkusen menen ihan semmoisen yksityiskohtiinkin, mitä me psykologit tutkitaan. Ja se johtuu siitä, että miksi esimerkiksi kerron visuospatiaalisista jutuista ihan lievästi, mikä tarkoittaa tilahahmottamisen ongelmaa, mikä tarkoittaa tämmöistä suhdeongelmaa, johtuu siitä, että monesti päihteet tuo mukanaan ongelmia jo tällä puolella. Toki monella on ollut ongelmia ennen päihteiden käyttöäkin. Mutta nämä on semmoisia suoria linkkejä, mitä voisi kuntouttaa. Mun oma historiani tähän kysissä on mä oon toista kertaa kysiläinen. Mä olin ennen siellä foniatrian puolella, mutta nyt on ollut 4-5 vuotta tällä psykiatrian puolella. Aina muistelen, että miten päin se menee. Mä oon parilliset viikot nuorisopsykiatrialla ja parittomat viikot yleissairaalapsykiatrialla. Ja molemmissa teen samanlaista työtä, eli siellä on molemmissa on neuropsykiatrinen tiimi. Ja siinä tiimissähän tärkeä pointti on, me mietitään ADHD:tä, Aspergeriutta, Tourettea tai erotusdiagnostiikkaa, onko jotain psykiatrista. Ja etenkin nyt yleissairaalapsykiatriassa on, mulla ei mitään tilastotietoa näistä, enkä sano, mutta tuntuu enenevässä määrinhän tulee kyselyitä, että pitäisikö tutkia neuropsykologin tai ihan
neuropsykiatrisen tiimin hyvin laajasti. Päihteiden käyttäjät, onko siellä ADHD:tä taustalla? Se on semmoinen kai klassinen kysymys tällä hetkellä. Ongelmahan siinä on se, että niin kuin kaikki tietää ja arvaa, että yleensä näissä tutkimuksessa pitäisi olla päihteetön. Ja kuinka kauan pitää olla päihteetön, niin no Kela vaatii ainakin kuukauden päihteetöntä aikaa, mieluummin ehkä 2-3 kuukauttakin, ja monellehan se on ja nyt puhun päihteestä ihan viinasta sinne huumeisiin lähtien, monelle se on hurjan pitkä aika, jos on 30 vuotta vaikka harrastanut asiaa, niin olla 3 kuukautta päihteettömän. Kysymyksiä ja muuta kai sovittiin, että sitten lopussa on semmoinen pieni mahdollisuus kysästä. Eli jos mä pidän noin 67 minuuttia tarkkaan ottaen tätä luentoa ja sitten Jenni pitää 20 minuuttia, niin siinä jää 3 minuuttia aikaa kyselyyn. Että kannattaa tarkkaan harkita. Voisin tuosta mennä. Meneekö tämä heti? Otetaan tämä hiiri tänne. Tuolla myös. Just. Selvä. Ihan semmoinen pieni ennen kuin päästään siihen kognitiiviseen. Mä jo sanoin, että mun tämä esitys on hyvin tämmöinen pamflettimainen. Mitä pamfletti on? Se tarkoittaa, että siinä on faktaa hyvin paljon, mutta myös semmoista kokemusta. Toivon mukaan ei hirveästi fiktiota. Sitäkin on nykyaikana. Mutta siis kokemusta ja tietoa kognitioista ja tarkkaavuudesta. Aha. Ja sitten käsittelen asiaa myös sillä tavalla, mua itseään kiehtoo tämmöinen, että puhutaanko yläkäsitteitä hyvin korkealla tasolla tai puhutaanko semmoisia juurijuttuja, niin sekä että pitää puhua. Mä jotenkin tähän esitykseen muuttanut mun hyvää tiukkaa periaatetta, mikä mulla on ollut 30 vuotta. Ja nyt mä en tiedä, että kuinka huono olo tulee siitä. Mä oon ajatellut, että mä en koskaan esityksessä en puhu muumeista enkä pikkuprinssistä. Sillä niitähän vilisee aina kaikissa luennoissa ja ne on erittäin hyviä. Ne on tämmöisiä kivoja, mutta nyt on pakko tehdä, että päästään siihen omaankin juttuun, niin poikkeus. Ja pikkuprinssissä on loistava kohta se, missä pikkuprinssi menee eri planeetoille ja tapaa siellä tämmöisen paljon juovan henkilön, sanotaanko näin. Suomalaisen neuropsykologian isä Niilomäki olisi sanonut, että kun hän kirjoitti diplomaattisesti 40-50-luvulla artikkeleja, että olisi sanonut, että tällä miehellä oli voimakas intohimo aineisiin, mutta nykyisin voisi sanoa, että joi paljon. Niin tässähän pikkuprinssi kyselee mieheltä, että miksi mies juo. Ja mies vastaa, että juo sen takia, kun hävettää. Tämä on häpeä. Ja sitten pikkuprinssi kysyy, että mikä hävettää, niin mies sanoo, että se, että juo. Ja tämä on, mä uskon, semmoinen se kana ja muna juttu, jota joutuu hirveän paljon tehdä, että minkä takia päihteitä käytetään. Löydetäänkö me semmoinen syy, semmoinen vähän niin kuin länsimaissa ajatellaan, tämmöinen looginen, suoraviivainen syynet siitä. Ja niin kuin jo tuossa mainitsin, niin nyt on monesti ajatella, että okei, että se ADHD on se, joka on saanut ihmiset käyttämään päihteitä. Se olisi ikään kuin se lähtökohta. Ja mä olen itse käyttänyt, se on tuolla johtopäätöksiäkin sanonut, että sitä monesti tuodaan esille, että se olisi tämmöinen Big Bang, alkuräjähdys, minkä jälkeen alkaa tapahtua. Enempi tai vähempi karseita asioita, mutta aivan hyvin kliinikkona ja tämmöisestä teoriastakin kiinnostuneena voi miettiä se, että tapahtuiko ennen alkuräjähdystä jotain. Eli tapahtuiko ennen se tarkkaavuuden häiriintymistä jotain, jos mennään tähän maailmaan. Ja se on, mä uskon, semmoinen, missä mä oon kiinnostunut ja intohimoisesti kiinnostunut hommasta, kun mä oon sitä mieltä, että Suomessa ja maailmassa laitetaan liian paljon ihmisiä tittelin ADHD alle.
Siellä on osa semmoisia, millä on oppimisvaikeuksia, hyvin rankkoja. Ja lähinnä hahmotushäiriötä, siitäkin tulee esimerkki tässä. Hahmotushäiriö on semmoinen unohdettu kansan vitsaus, joka aiheuttaa tarkkaavuushäiriön kaltaisen tilan. Ja silloin ei ole oikein ja kohtuullista sanoa, että sä oot tarkkaavaisuushäiriö, niin pitää sanoa, että sun ongelma, että sä et hahmota maailmaa, eikä aikaa, eikä suuntia, eikä suhteita. Ja se on sitä, että mennään sinne juuritasolle miettimään ongelmia. Oh, meni väärään suuntaan. No, hojassa Seppo tuo. Eli korostaa näitä, että pitää tutkia siis tarkkaan se kognitio, kognitiivinen tämmöinen yksilöllä, se älykkyys, kykytaso. Ja myös, että miten se tarkkaavuus on häiriintynyt, niin ilman muuta se on resursseja kuluttavaa ja se on kallista. Mutta mun mielestä erikoissairaanhoidossa esimerkiksi, siitä on puhuttu tuolla meidän tiimeissä, minä itse kannatan myös sitä ajatusta, että erikoissairaanhoitoon kun tullaan, sieltä ei saisi lähteä enää pois tämmöisillä, että on viitteitä johonkin suuntaan. Vaan siellä pitäisi niitata, että sä oot joku ADHD tai sitten sä oot joku muu. Ja nyt mä en tämmöisiä prosenttilukuja tähän heitä. No siellä loppupuolella voin sanoa, kun se liittyy tähän, että tämä on enemmän tämmöistä kliinistä havainnointia, mutta se on aika yllättävää, kun ajattelee. No sanotaanko tässä jo sen, että jos mietitään masennuksen, ADHDn, päihdepuolen, ahdistuksen, persoonahäiriöiden prosentteja, niin se on aika jännäkö, jos niitä panee päällekkäin, niin se on se ajatus, että paljonko siellä on samoja henkilöitä niin, että niillä onkin se yksi syy aiheuttanut koko tämän jutun. Komorbiditeettihan siinä mielessä kätevä, se ilmoitetaan näitä tämmöisiä, mutta sehän ei kerro kausaliteetista juurikaan. Eli syy seuraa jutusta. Se, että tarkkaan tutkitaan, niin mun mielestä aina antaa todella hyviä eväitä ja suuntaviivoja siihen kuntoutukseen, terapiaan tai hoitoon, mitä sana käytetään. On vaikea kuntouttaa, jos ei tiedä oikein, mikä on se, mitä kuntoutetaan. Ja niin kuin mä sanoin, tässä on yksi sellainen lähtökohta, että jos on tämmöinen peruspuolen probleema, vaikka hahmotushäiriö, ja sitten on päihdeongelma ja niin poispäin, ne molemmat pitää huomioida, mutta sitä hahmotushäiriötäkin pitää käsitellä. Se on yleensä semmoinen asia, joka on aika helpostikin, tämä on huonosti sanottu, mutta helposti kuntoutettava. Nykymaailmassa nuoriso kuntouttaa tietämättä itseään tietokonepeleillä hahmotushäiriöstä pois. Se on nyt, aina kun tietokoneita mollataan, niin täytyy sanoa yksi positiivinen homma. Kun pelaa niitä tietokonepelejä, niin sun hahmotustaidot kehittyy. Mä uskon, että se on tulevaisuudessa näkyy sellaisena piikkinä. Mutta ehkä muut taidot karissa. Joo, mennään eteenpäin. Nuit ei nyt tarvi. Ne löytyy, eli nämä löytyy sieltä, mutta lähinnä itsellä aina miettii, että kun puhuu mitä on käsitteet, kognitiivinen kognitio. Mä jo sanoin, että ne on kognition älykkyyttä vähän. Se on tajunnan sisältöä. Se tarkoittaa siis muutakin kuin pelkkää kylmää, viiltävää älykkyyttä. Kognitiivinen psykoterapia esimerkiksi, jota itsekin edustan, niin siinä on mukana semmoinen, että siinä myös mietitään aina tunnepuolta. Mutta se tulkitaan tämmöisenä. Mutta psykologisesta tutkimuksesta ja neuropsykologisesta lyhyesti sanottuna siinä tutkitaan muitakin kuin sitä kykyrakennetta. Siinä pitää aina ottaa huomioon se tunnepuoli, tutkija, persoonaa. Ja mikä tärkeintä, mikä on aina kaikissa näissä niin kuin ADHD ja muissa tutkimuksissa, pitää kerätä hurjasti taustatietoa, semmoista salapoliisityötä. Tässä voi tulla semmoista provokatiivistakin esille joitakin kohtiin, se on ihan tahallista tai tahatonta, mutta sanotaan, että psykiatriaa syytetään, jotka vastustaa psykiatriaa yhdestä asiasta monesti, että
nykypäivän psykiatria kiinnostuu tai on kiinnostunut oireista eikä henkilön historiasta. Ja tämä on hyvin kohtalokasta, jos mietitään ADHD-maailmaa tai oppimisvaikeus. Ne pitäisi olla mukana ne diagnoosit. Mä itse törmään tuolla nuorisopuolella monesti siihen, että sinne tulee sitten määrittämättömänä masennuksena tai ahdistuneena sillä diagnoosilla. Ja kumminkin, kun tarkkaan perkaa ja tutkitaan, huomata, että siellä on ollut rankkaa oppimisvaikeutta, jopa ennen kouluikää ollut. Ja nämä on unohdettu ihan täysin, kun sehän rakentaa tuota ihmisen psyykettä ja itsetuntoa ja muuta, että kouluhan nyt ja oppimisvaikeus, sitähän todetaan, se on hyvin riskaapeli ihmisen mielenterveydelle, jos on oppimisessa vaikeutta. Mistä mun piti painaa? Tai siitä, no. Selvä, eli tuosta primaari ja sekundaari, siitä joutuu aina miettimään, että sillä tavalla mä ajattelen, että on toki tarkkaavuus häiriintyy, mutta sitä pitää miettiä, onko se primaaria ensisijasta, eli mitään muuta syytä ei löydy. Sellainen tarkkaavuuden, sanotaanko jenkkiläisen, puhtaan jenkkiläisen tarkkaavuuden määritelmähän on, että kaikki on hyvin. Sulla on ollut hyvä lapsuus, mukava perhe, sulla ei ole minkäänlaista oppimisvaikeutta. Siitä huolimatta sinä et saa kykyjä käyttää. Se on primaaria ADHD:ta. Sekundääriä on se sitten, että sun tarkkaavuus lipeää sen takia, että sulla on kielellistä ongelmaa niin, että sä et jaksa koko päivää kuunnella koulujuttuja. Se on semmoinen klassinen hommahan, sanotaan, että jos on kielellistä vaikeutta, se on vähän sama kuin laitetaan semmoiseen kongressiin tai seminaariin johonkin valtioon, mikä kieltä ei oikein hallitse, niin alkaako jo puolen päivän aikoihin pilkkimään oloja, tekeekö mieli kahdelta jo poistua kongressisalista, kun ei jaksa. Ja se ei ole tarkkaavuushäiriötä, vaan se on semmoista, että maailma on raskas. Eli kielellisellä puolella tämä tulee selkeästi ja kielelliset ongelmat on aika hyvin tutkittu. Hahmotuspuolella tulee ihan vastaavia juttuja lapsille ja nuorille, että mä oon siinä, jos mä joskus pääsen siihen hahmotuskeissiin, mä voin kertoa, että mitä siellä, mutta lähinnä ne on tämmöisiä, mikä koulussa näkyy, hahmotusvaikeus näkyy ajanhallinnan vaikeutena, matematiikan vaikeutena, luotu ymmärtämisen vaikeutena, pienempänä persoonana kuin mitä ikää on, huonona itsetuntona, sosiaalisina hankaluuksina, panikoitumisena. Siinä oli ihan tarpeeksi probleemoita, että saa itselleen määrittämättömän ahdistuneisuusdiagnoosi. Toiminnan ohjaus on sellainen tärkeä. Näistä tulee tässä mennään niin eri tasolla, kahdella eri tasolla. Meillä on semmoisia primaareita perustaitoja, mitä meidän pitää hallita. Meillä pitää olla kielellisellä puolella sanastoa, sanaston ymmärtämistä. Hahmotuspuolella pitää olla tämmöistä logiikkaa, kuvallista logiikkaa. Meillä pitää olla muistia, mutta se on primaaritaso. Se ei ole riittävä, vaan sitten kun mennään ne korkeammalle tasolle, mikä on päihteiden käytössä se ongelmallinen homma, että siihen se kolahtaa ensimmäisenä, on tämä korkean tason tämmöinen, miten saadaan toimintaan nämä kaikki asiat. Miten me suunnitellaan, miten me motivoidutaan, miten me järjestetään elämäämme. Koulussa annetaan hyvin tämmöisiä hoikseja henkilökohtaisen elämän, eikä henkilökohtaisen opiskelujärjestämistä koskeva suunnitelma. Mä monesti sanon, että pitäisi aika moni tarvitsisi tämmöisen heiksin, henkilökohtaisen elämän järjestämistä koskeva suunnitelma, mikä on niin tarkkaavuudessa ja toiminnassa hyvin keskeinen. Motivaatio, mikä on käyttövoima ja niin poispäin. Eli miten sitä tutkitaan sitten, jos mennään nyt ihan siihen kognitiiviseen puoleen. Tuo on lainattu tai plagioitu kognitiivisen psykoterapian sellainen pyhä ympyrä kolmio, missä on ajattelu, tunne, toiminta tai käyttäytyminen mukana. Se, mitä kognitiivisessa
psykologisessa tutkimuksessa tehdään, niin ajatellaan, että se on tuo ajattelupallukan tutkimista. Eli justiin niitä kielellistä osaamista, näönvaraista osaamista, muistia, ehkä lukitaitoja, se on sitä ajattelua. Mutta sitten siinä pitää olla mukana myös, tunnehan yleensä sanotaan, että tunne on primaari, monesti ensisijainen. Meillä tulee paha olo. Ja jos on kielellistä vaikeutta, me ei ehkä löydetä ilman tukea ja apua sille pahalle ololle sanaa. Tai jos sulla on hahmotushäiriö tai sä et hahmota, mistä johtuu, että on paha olo. Sen takia, vaikka mä tuossa nätisti on mollannut sanaa määrittämätön, niin kyllä mä uskon, että tämmöisiä määrittämättömiä tulee jo vielä tuolla peruspuolella. Havaitaan niitä, mutta erikoissairaanhoidossa pitäisi jotenkin löytää, että siellä löytyy tämmöinen asia, mikä selittää osittain. Nyt mä sanon, että se selittää osittain, että tämmöinen aina löytyy syykö tuota. Voi olla, että se, tämä on niin monimutkainen vyyhti. Että semmoinen lineaarinen looginen ajattelu, että löytyy joku syy, josta seuraa jotain, niin sehän pitää tämmöisessä humanistisessa hankaluudessa, eli ihmismäisessä, pikkusen varovasti siihen suhtautua. Mutta esimerkiksi, että jos on hahmotushäiriö, se on osittain aiheuttaa itsetuntoa, mutta kaikilla se ei aiheuta, se pitää miettiä. Siellä voi olla hyvin tukeva perheyhteisö, hyvin tukeva kouluyhteisö ja niin poispäin, joka aiheuttaa, että se ongelma ei näe. Tämä onko itse en osaa tämmöisen vanhan liiton neuropsykologien osaa tehdä tämmöisiä pallukoita ja niin poispäin, niin tämä pitäisi olla vähän tehty. Semmoinen Maslow oli tämmöinen psykologijäärä aikoinaan, joka puhuu tarvehierarkiasta hyvin järkevästi, että ihmisellä pitää olla kivijalassa ensin kunnossa jotkut asiat. Eli siis hänellä pitää olla fyysistä ja psyykkistä osaamista ja pärjäämistä, että hän voi alkaa sitten toteuttaa itseään ja mennä korkeammalle ja korkeammalle. Eli siellä ei saa olla mitään oppimisvaikeutta ja muuta. Tämä nyt on rakennettu vähän, mutta nurinnisko, että jos lähdetään, niin aistien vastaanottama tietohan se, että mikä tulee eri aisteista, kuulo, näkö, kosketus ja muuta. Ja meillähän on aivoissa tietyt osat, jotka vastaa niihin ja käsittelee sitä tietoa. Jos sillä puolella alkaa olla jo ongelmaa, niin kyseessä on yleensä selkeä vaikea oppimisvaikeus. Siitä tuossa jatkossakin. Mutta sitten se ei riitä pelkästään se, että me saadaan sitä tietoa, eli informaatiota. Tarkkaavuus astuu siinä vaiheessa kehään, kun otetaan se tieto käsittelyyn. Se on semmoinen portinvartija ikään kuin, mikä nostaa esille semmoisen tärkeitä asioita. Ja toiminnanohjaus on vähän tarkkaavuuden pomoa sitten vielä enemmän, joka sanoo, että nyt tsekkaa tuota asiaa. Tätähän mietitään tämmöisenä tietokonemetaforana, vähän tämmöinen keskusyksikkö hommana tai komentokeskusjuttuna, niin se ehkä on. Ja jo tässä vaiheessa sanottuna, niin päihdepuolella ja tarkkaavuudessa ja monissa asioissa tämä keskusyksikköhän otsalohko, eli frontaalialueet, missä on se, joka ihmiselläkin kehittyy yksilökehityksessä, kaikista viimeisempänä se alkaa murrosiässä oikein kehittymään. Ja murrosikäiset, jos ei ole mitään oppimisen vaikeutta, pääsevät semmoiselle käsitteelliselle asteelle, laadullisesti eri tasolle. Ei ole enää konkretiassa kiinni, vaan voi miettiä maailmanrauhaa ja rakkautta ja kaikkia tämmöisiä isoja asioita. Jotkut pääsee sillä tasolla, jotkut ei, ja se pitäisi huomioida. Se on niin kuin terapiatyöskentelyssäkin monesti havaittu, että joidenkin, joilla on kielellistä oppimisvaikeutta niin rankkaa, että ei pääse koskaan tänne abstraktitasolle, niin perinteinen terapia ei ole hyvä, kun se on keskusteleva, tämmöistä tiivistävää. Eli frontaalialueilla tapahtuu asioita, siellä on ne meidän motiivit ja suunnitelmat ja kontrollit ja kaikki mahdollinen. Toinen asia, mikä nostetaan esille, mihin nyt paljon viittaa sitten, mutta on tietysti meillähän on tämmöinen hermosto toimii
omanlaisesti, tai siellä on nämä kemialliset jutut ja muu, niin yksi semmoinen keskeinen asia, mikä aina nostetaan esille, on dopamiini. Kaikissa asioissa. Se on, mä uskon, jos mietitään, miten ihmisestä tulee päihteiden käyttäjä, niin jos katsoo neuropsykiatrian kirjaa, niin sielläkin mietitään tämmöistä dopamiinireittiä vähän. Eli dopamiinia on liian vähän. Me tarvitaan, dopamiinia tarvitaan, että meillä on tarkkaavuutta ja meillä on tämmöistä palkitsemissysteemiä ja muuta, mikä opioidinkin liittyy, eikö se ole palkitsemisesta, se on kiinni. Niin jos sitä on noin kehityksellisesti liian vähän, me lähdetään etsiä sitä jostain. Käytetään sitten päihteitä, ärsykkeitä ja niin poispäin. Mutta se on varmaan semmoinen vaativa homma, mitä lääketiede hyvin tekee sillä tavalla miettiä, että no esimerkiksi ADHD-sähän dopamiinia stimulanteilla lisätään, niin jos sitä liikaa lisätään, niin sitten mennään psykoosin puolelle. Eli se on hyvin tarkkaa, semmoinen pitää miettiä, että mikä on semmoinen sopiva homma. Mutta otsalohku ja dopamiini jotenkin siellä seikkailee. Tämä on semmoinen sanotaanko vanha ajatus, lurjalainen, joka edelleenkin toimii. Tuon otin sen takia, että siinä on otsalohko hyvin tuolla esillä, ja sitten nämä takaraivolohkot ja muut, mutta semmoinen lurjalainen ajatus on mun mielestä niin kuin neuropsykologia, semmoinen keskeinen pointti vieläkin toimii. Luuri oli neuvostoliittolainen tiedemies, ja joka on neuropsykologian isäkin, ja hän mietti, että aivot ei toimi sillä tavalla, että sieltä löytyy jokaiselle asialle joku tietty paikka, vaan ne toimii kokonaisuutena toiminnallisesti. Ja hän löysi kolme tämmöistä toiminnallista yksikköä, mikä vieläkin pitää paikkansa. Ensimmäinen on vireyden ja valvetilan säätelyyksikkö, mikä on aivoissa, jos menee siihen äskeiseen kuvaan, se on siellä aivorunkotasolla. Tuolla ydinjatke ja selkäydin, joka pitää meitä tarpeeksi vireänä, niin että me voidaan vastata haasteisiin. Ja yleensä jos tälle puolelle tulee jotain probleemaa, niin se on hyvin fataalia, eli kuolettavaa hommaa, niin sen jälkeen ei nyt aina, mutta sen jälkeen kaikki nämä muut korkeamman tason tiedonkäsittelyt on pois pelistä. Toinen, mitä hän esittää yksiköksi, on tämmöinen tiedon vastaanotto, käsittely ja säilytys. Nämä käyn nopeasti, sen takia nämä löytyy, mutta ne passaa tämmöiseen ajatteluun, että pitää etsiä sitä probleemaa. Tämä nyt on nimenomaan sitä kognitiivisen tai psykologin tekemän kognitiivisen tutkimuksen sitä fokusta oikeastaan peruskauraa, niin katsotaan näitä, että miten esimerkiksi sitä kuulovarasta tietoa yksilö käsittelee, eli lähinnä miten hallitsee sanavarastoa vaikka. Tai miten sä laitat kuvia oikeaan järjestykseen tai teet näitä kuuluisia palikkatehtäviä, mikä on loistava tehtävä, vaikka sitä sillä tavalla vähän negatiivisesti painotetaan, mutta se on loistava homma nykyäänkin. Jokaisella aistipiirillä on oma tämmöinen vastaanottoalue. Sanon vain nopeasti, jos on kuuloalueella, tuossa korvan päällä on tämmöinen primaarialue, joka ottaa kaiken kuulemisen kannalta tärkeän tiedon. Mikä on se korkeus sillä äänellä, mistä se tulee ja niin poispäin. Ja sitten se säilytetään tai laitetaan jatkokäsittelyyn. Näkökuorella takaraivolla on ihan vastaavat asiat. Ja aivothan niin hierarkkisesti järjestyneet, että tämä primaarialue, kun ottaa ne ensimmäiset jutut, sitten ne siirretään seuraaville korkeammalle tasolle. Puhutaan sekundääri- ja tertiaaritasoista. Ja nyt oikaisen nopeasti siihen, että ihmisen aivostollisessa jutussa semmoinen korkean tason käsittelyalue. Otsalohko on tärkeä, mutta sitten on päälaellohko. Eli täällä jakauksen kohdalla oleva alue, mikä kerää kaiken tiedon, sekä kuulovaraisen tiedon että näönvaraisen tiedon ja yhdistelee niitä ja käsittelee. Tämä nyt tulee ehkä selkeämmin esille vaikkapa lukemisen alkuvaiheessa, jos
lapsi näkee semmoisen koukeron, mikä on visuaalinen merkki. Ja silloin se menee tänne takaraivoon, niin sitten hän yrittää etsiä äänteen siihen. Silloin me jo yhdistetään niitä asioita ja se on vähän näitä päälain juttuja. Esimerkiksi on tämmöinen koukero, lapsi oppii, ennen vanhaa opittiin, että se on K. Mutta nykyisiä ei saa sanoa K, vaan pitää sanoa K. Niin lapsi oppii, että se koukero on K. Ja sitten hän yhdistää sen ja näin lopulta hän alkaa lukea, kun hän oppii ne. Se on järkevää se, että nykyisin ei sanota K. Oppimisvaikeus lapsilla, joilla on vaikeaa niin oppia tämmöisiä äänejä ja muita juttuja. Jos ne lukisivat, että K, niin ne kirjoittaa esimerkiksi kissa-sanaankin, tulee se O vahvana, ne voi kirjoittaa koissa, kun se O on siellä. Kyllähän normaali lapsen pitää oppia näitä, niin oppia jotain ja oppia jotain pois. Se on turha reitti, kun näillä puhinalla ja ähinällä nykyaikana, kun opettajat opettaa, niin mennään suoraan siihen asiaan, eikä tarvitse mitään oppia pois. Mutta se on se ajatus siinä, että pikkuhiljaa niitä yhdistellään tuolla. Ja näistähän varmaan sai oliko se lääketieteen tai minkä Nobelipalkinnon aikoinaan nämä Hubel ja Wiesel visuaalisella puolella, kun ne huomasi, että siellä visuaalisella aivokuorilla on alueita, jotka osa reagoi tämän suuntaisiin viivoihin ja osaa tämän suuntaisiin. Ja se ei ole riittävää, jos ei niitä yhdistetä. Vaan meillä pitää olla tämmöinen yhdistelyhomma. Ja yleensä parietaali eli päälaenlohko hoitaa tämmöisiä. Ja tämä on siksi tärkeää, kun näissä palikkatehtävissä, kokoamistehtävissä ja siinä hahmotushäiriössä, niin sillä puolella on ne klassisemmat ongelmat ja muut. Me ei saada semmoista tilaa hommaa haltuun. Me hahmotetaan kaikki. Meillä toimii näköjärjestelmä, mutta me ei tiedä, että miten asiat on suhteessa toisiinsa. Ja tämä aiheuttaa sitten myöhemmin vanhemmiten, että tämä nyt on aika monen loikkaus psykologiseen maailmaan, monesti ongelmia, että sä et hahmota, miten sä oot suhteessa muihin. Mutta se tärkein, mitä tänäänkin nyt tuossa vielä 20 minuuttia, on tämmöinen toiminnan ohjelmointi, säätely ja seuranta yksikkö, mikä Luuriankin mukaan sijaitsee otsalohkolla. Se, joka kehittyy myöhemmin, missä on tämmöisiä Luuria mukaan, siellä on ideologiat ja uskonnot ja moraalit ja kaikki muut. Jos haluaa sillä tavalla, tämä on nyt tämän esityksen ainut fiktiivinen kohta, ehkä jos haluaa miettiä, niin Luria tunsi hyvin Freudinsa kanssa. Freudilla oli kolmijako kanssa. Niin voisi miettiä, että tämmöinen vireystilayksikkö on vähän Freudin idea vastaava, sitten ekoa vastaa tämä keskimmäinen tiedon vastaanotto, miten me arjessa pärjätään, ja superekoa vastaa tämä on kolmas systeemi, että miten, mikä meitä niin ohjaa ja pitää tai että maailmasta löytyy merkityksiä. Sorry. Karotinko jotain? Ei. No, tuossa on ihan tutkimuksen hommaa, niin täytyy sanoa, että semmoinen ihan psykologin tekemä tutkimus on, se itse tutkimus on hyvin pieni, tuommoinen punainen ajallisesti sitä hommaa, eli se sanotaanko tutkimuksellinen akti on hyvin lyhyt, mutta ennen sitä kerätään tietoa, sen jälkeen mietitään, miten se tieto passaa henkilön nykyiseenkin elämäntilanteeseen, miten se näkyy perheessä, koulussa, työpaikassa, missä nyt onkaan. Ja kuntoutuksellisesti näitä joutuu hirveän paljon miettimään, Jenni ehkä kun puhuu valmennuksesta niin ja sen tyylisiä, niin juuri sitä tietoa käytetään sitten, että miten saadaan istumaan nämä asiat. Että näistä tulee semmoisia herkullisia, kun mä pidän itse sekä psykoterapiaa että neuropsykologista kuntoutustakin, niin monesti nuorten ja nuorten vanhempien kanssa sitten, eli siis nuoren vanhempien kanssa, joutuu miettimään, että miten ne ajatukset, mitä siellä tulee, miten se näkyy sitten arjessa. Kun monesti vanhemmat on sitä mieltä, että hetki pieni ei heidän lapsella ole tarkkaavuuden häiriötä. Esimerkiksi se keskittyy moporassaamiseen 5 tuntia.
niin sitten pitää miettiä, että miten se näkyy semmoisessa tilanteessa, kun mopoa ei rassata. Aha, menikö mä taas? Mä oikaisen tuosta nopean. Täällä on näitä, mitä niissä pitää olla, mutta lähinnä tuon sitä kognitiivista, mitä lausunnossakin pitäisi olla. Eli siellä annetaan lausunto, millä tasolla kielelliset toiminnot on, millä tasolla on visuaaliset. Liikkeestä nyt en juurikaan nykyisin tutki, mutta ajattelu- ja päättelytoiminta, oppimiskyky, eli lähinnä lukitaitojakin katsotaan. Sitten on tarkkaavuus ja toiminnanohjaus ja psyykkinen tila. Eli tuo metakognitiiviset taidot on juuri sitä, että mihin yksilökehitykseen, mihin me päästään nuoruus, murros iässä. Nythän on semmoinen loistava, helposti luettava kirja, kun tämä Minna Huotilainen kirjoittanut ja Leena joku, ei muista sukunimeä, tämmöinen tunne haivosi, missä on laitettu eri katsottu, miten vauvan aivot toimii ja niin poispäin. Se on hurja kirja, kun se esimerkiksi kertoo, että kun nuo aivoston kehityksen kannalta kaikkihan tapahtuu sillä tavalla, että siellä tulee verkostoitumista lisää, niin nuoruusiässä, mikä aiheuttaa semmoisen äksyilyn ja kiukkuilun joillekin, niin siinä kirjassa sanotaan, että se johtuu siitä, että ne vanhat verkostot romahtaa täysin. Eli ne ei pidä paikkansa ja uudet sitten on tulossa vasta myöhemmin. Ja se tarkoittaa sitä, että ollaan sitten käsitteellisellä osataan tämmöistä metakognitiivista taitoa. Metakognitiivinhan tarkoittaa, että me päästään nousemaan itsemme yläpuolelle arvioimaan, että nyt teet tuon tehtävän ja sitten vasta lähdet viihteelle tai näin poispäin. Psyykkinen tilanne on aina, mikä noissa lausunnoissa tietysti pitää olla. Eli uudessa tämmöisessä kognitiivisessa aikuiselle tehdyissä Wechsleri on semmoinen, joka hallitsee psykologista kognitiivista tutkimusmaailmaa jo viimeiset 50 vuotta. Uskomaton mies siinäkin mielessä, että kuollut aikoja sitten, mutta vieläkin päivittää tutkimuksiaan jostain kummasta paikasta. Mutta ne on hyviä siinä mielessä, että siellä tulee tämä kielellisen ymmärtämisen tehtäväosioita, visuaalisen päättelyn, mitkä on ne tärkeimmät, mistä ennen laskettiin se älykkyys. Eli kuuluisa IQ-100 on keskitason. Mikä tuossa, minkä takia tuon otin mukaan, uudessa Weississa mennään loistavasti siihen suuntaan, mihin pitää mennä, että miten pärjätään maailmassa, kun tutkitaan. Eli vanhoissa oli tärkeää osata tämmöistä nippelitietouttakin, mitä tarvii, että pärjää trivial pursuit tehtävissä. Mutta se ei ole tärkeää ollenkaan, vaan yleensä tärkeämpää on se, että sä osaat esimerkiksi kielellisellä puolella päätellä, että miksi tapahtuu jotain asioita. Ja toinen puoli on sitten visuaalisella puolella on vastaava. Sulla voi olla perushahmottamista, sä näet mitä kuvissa on, mutta sä et voi jatkaa semmoista prosessia ollenkaan, niin kuin esimerkiksi tehdä vaikeita kokoamistehtäviä. Tai tämmöisiä mensalaisia, mensatehtävät, tämä on semmoisia, missä pitää miettiä, että miten joku prosessi jatkuu. Mensalaisuussa se on hyvin kapealainen älykkyyden osa, mutta se liittyy tuohon visuaalisen puolen oivaltavaan älykkyyteen, mikä on hyvin tärkeää. Ja nyt siinä hahmotushäiriössä, mikä monesti onkin sotkemassa tarkkaavuusjuttua, niin tämä oivaltava äly on se, mikä on kuoppakohta. Eli hienosti sanottuna se on tämmöinen mentaalinen rotaatio. On vaikeaa kuvitella mielen sisällä maailmaa, että miten väännetään ja käännetään asioita. Hurja esimerkki tästä on se, että kun on syntymästä asti ollut sokea, mutta sitten on näkö saatu aikaiseksi nuoruusiässä, niin tämmöinen ihan perushahmotus toimii, mutta ei justiin tämmöinen mentaalinen rotaatio. Sitten joku esimerkki oli, että miehellä, jolla tämä näkö palautettiin, niin hänellä oli koira, ja jos koira muutti asentoa, niin hän näki sen eri koirana.
hän ei nähnyt samana koirana, kun se asento muuttui. Siinä on tämmöisen mentaalisen rotaation vaikeus. Tuossa on vaisin sanallisia, mikä on siinä mielessä otan vain tärkeää. Jos liikutaan arvoissa, EU-arvoissa 80-119, niin mennään vähän alle, vähän yli, eli keskitaso. Siinä ei ole mitään hälyttävää. Esimerkiksi Kelan asiantuntijat ei hetkahda ollenkaan, jos halutaan kuntoutusta jollekin ja on vähän alle keskitason oleva suoriutuminen. Sehän sananakin tarkoittaa, että se on vain vähän alle. Mutta yleensä kaikilla, joilla on oppimisvaikeutta ja muuta, niin mennään selvästi alle keskitason. Ja sitten on erittäin heikko, mikä oli ennen sanottiin lievä kehitysvamma. Tai kehitysvamma, siellä on eri asteita. Mutta nykyisin niitä ei niin sanota, mutta tuo on semmoinen. Nyt jos ajattelee tarkkaavuushäiriön kognitiota, niin kyllä siellä pitäisi liikkua. Semmoinen klassinen tarkkaavaisuushäiriö pitäisi liikkua tuossa 80 ja 120 välillä kaikki suht tasaisesti. Eli silloin se tarkoittaa, että sulla on kapasiteettia oppia asioita monella tapaa. Jos on vähän alle, niin sä tarvit ehkä aikaa enempi. Nämä on niitä, mitä oli ennen koulumaailmassa, oli mukautettuja oppilaita, joiden älykkyys liikkuu ehkä tuommoinen noin 80 paikkeilla. Ei ne tarvi mitään helpottamista olisi tarvinnut, ne olisi tarvinnut enempi aikaa ja tämmöistä pienryhmää tai opetusta enempi, niin oppii samat asiat. Jes, se tuo sanota muitakin, mitä tutkitaan. Eli semmoinen nopea tuosta kognitiosta, se, että se on hyvä mittari sillä tavalla, kun sanotaan, että mitä kuntoutuksessa sitten tarjotaan tai miten henkilö esimerkiksi ajatellaan, että pärjää. Jos sulla on matala kognitio tasaisesti, se tarkoittaa sitä, että ne haasteet ja tavoitteet pitää olla hyvin konkreettisia, selkeitä ja tukitoimet myös. Ja päihdepuolellahan tämä toimii varmaan, että siellä on, niin kuin sanoin alussakin, siellä on monenlaista. Siellä on heikkotasoisia, siellä on keskitasoisia ja hyvätasoisia. Eli en tarkoita ollenkaan sanoa sitä, että kaikki, joilla on heikko tämmöinen kognitio, niin heistä tulee päihteiden käyttäjiä. Vaan kyllähän tosiasiat on semmoisia, mitkä on hurjan taitavia. Kaikki asiat pitää olla kunnossa, mutta he käyttää päihteitä. Siinä on eri syy varmaan. Siinä on eri tämmöinen tämä on semmoinen karkea, sanokaan, jos on väärässä, mutta jotenkin tulee mieleen, että jos on oikein heikko taso, voi olla aika keinoton näkeen, mitä muuta minä tekisin, kuin maailma ahistaa. Ei ole keinoja muuta ratkaista, mutta jos sä oot kognitiivisesti taitava, sulla voi olla moniakin keinoja, mutta voi olla, että sä käytät päihteitä sen takia, että siinä tulee jotain lisäarvoa. Kyllähän tämmöiset elokuviakin on paljon tämmöisistä, on ne bilekäyttäjiä ja muuta tämmöistä, missä on saadaan seikkailuja tämmöistä ekstriimikokemuksia. Tarkkaavuuteen sitten, jos ei tuo semmoinen neurologinen, neuropsykologinen vähän homma, että siellä otsaloholla on paikkoja, mitkä hoitaa toiminnanohjausta, työmuistia, tarkkaavuutta, käyttäytymisen kontrollia, motivaatiota, mielenkiintoa. Ne on pikkusen eri paikoissa sijaitsee, että sitä voi näissä seikkailee nämä dopamiinit. Ja dopamiinihan ei kai ole välittäjäaineeksi. Välittäjäaineet on oikeastaan aivoissa vain kaksi, tämä glutamaatti ja sitten kapa. Mutta nämä on semmoisia, jotka toimii niiden mukana, niin sitten eli siis dopamiini. Dopamiini on semmoinen, joka aiheuttaa, että me ollaan tarkempia, me saadaan palkintoja asiasta, mitä tehdään, minkä takia sitä pitää olla riittävästi. Mutta siitä ei enempää, mutta tämä on se vähän lempiaiheeni. Ennen kuin tarkkaavuushäiriöstä puhuu, pitää sanoa, mikä on tarkkaavuus. Eli miten se häiriintyy. Tarkkaavuudessa ajatellaan karkeasti, että siinä on
kohdentamista, eli se, että me katsotaan, seurataan sitä asiaa, mitä pitää. Ja sitten ylläpito on toinen. Ja nyt tässä on kaksi semmoista vanhaa klassista tarkkaavaisuushäiriön muotoahan tulee justiin siitä, että kohdentamisen vaikeus on se, mitä ennen sanottiin ADD:ksi. Eli sä oot kiltti, mutta oot poissoleva, sä mietit eri asioita. Ja tää on semmoinen, mitä on kutsuttu feminiiniseksi tavaksi olla tarkkaavaisuushäiriöön. Että sen takia ajateltiin jossain vaiheessa, että ei tytöillä eikä naisilla ole minkäänlaista tarkkaavuushäiriötä. Kun se tulkittiin vain ylläpidon vaikeudeksi, eli että aloitetaan homma tekee, mutta 2 minuutin päästä hypitään pitkin seiniä. Ja nämä oli poikia yleensä, ja ne sai huomiota, pääsi erityisopetukseen. Ja katalaahan tässä on se, että tämä ADD-tyyppinen on sen takia, kun se on niin kilttiä ja poissolevaa ja muita häiritsemätöntä, niin se on kauheampi, jos vuosikaudet kärsii siitä. Ei kukaan huomaa, että sulla on ongelmia. Ja siksi on hyvä, että nykyisin tutkitaan. Jakaminen ja vaihtaminen on näitä tietysti tärkeitä. Myös jakamishommastahan käy aina keskustelua, vaikkapa, että voiko kännykkään puhua yhtä aikaa kuin ajaa autolla. Se on niin kuin tarkkaavuuden jakamista. Vaihtaminen, että jos joku asia ei toimi, niin voidaan vaihtaa tyyli tehdä asioita. Ja nämä on semmoisia tarkkaavuuden juttuja. Tämmöinen tapa tarkkaavuutta ajatella, niin tämmöinenhän voi häiriintyä monesta syystä. Yksi on se, että siellä on todella sitä klassista ADHD:tä. Mutta myös sun mieliala, väsymiset, perhetilanteet, ihan mikä vai voi sotkea. Tai nykyajan vitsaus, koulukiusaamiset ja muu. Niin että sulla, vaikka sulla ei ole minkäänlaista ADHD toisi, niin sulla tarkkaavuus romahtaa sen takia, kun sun mieli ei pysy siellä koko ajan, mitä pitää tehdä. Ja sen takia näitä kannattaa tutkia. Kun on oppiminen ja muistaminen ja tarkkaavuus on nätisti kanssa limittäin. Yleensä ne menee sillä tavalla, jos ajatellaan, että tarkkaavuus on periaatteessa se ensisijainen juttu. Jos tarkkaavaisuudessa tapahtuu ja romahtaminen, niin me ei opita asioita eikä muisteta niitä. Tämä nyt on yksi semmoinen taas vähän karkea sanota, mutta mä uskon, että monet ihmiset kun eläkkeelle menevät ja alkavat sanoa, että on muistiongelmaa, niin monien kohdalla se voikin olla, että se on tarkkaavuuden ongelma eikä muistiongelma. On toki muistamisen vaikeuttakin, mutta jos päivät on samanlaisia, niin ei ole mitään semmoista kiinnityskohtaa, että mihin sä laitat. Sen takia on hyvä, kun opiskelee tai töissä, niin aina ottaa viikonloppua tai kesälomaa tai syyslomaa tai jotain muuta. Niin. Eli yksilön sisäiset ja ulkoiset tekijät ja kaikki, no siellä on päihteet ja mitkä vaikuttaa siihen. Ja nyt jos ajatellaan jälleen kerran tämä aivojen etuotsalohko hoitaa näitä, ja nyt on todettu, siellä on todellisiakin sairauksia, että kaikki ei ole sitä, ettei tarkkaavuus pysy mukaan, on neurologisia, on psykiatrisia kehityshäiriöitä lueteltu, mä yritän mennä nopeaan. Näitä löytyy sieltä mun esityksestä, näitä en nyt käy läpi, mutta tämä keskittymiskyvyttömyys on sitä ADD-tyyppistä. Ja näihän tulee nyt uudet vähän semmoiset lievemmät kriteerit, paljonko pitää olla aikuisilla piirteitä. Ennen sanottiin, että jos 6 noista 9 vastaa kyllä, niin sitten pitää epäillä, että on ADD. Sitten on näitä hyperaktiivisuuksista on samanlaisia juttuja, pitää jos näihin vastailee, tai impulsiivisuus, malttamattomuus riittävästi, niin saa voidaan epäillä ainakin sitä, mutta se ei ole riittävä. Ja tämä on se, mitä mä aina sanon, vaan siellä pitäisi olla. Ja tämä on se, miksi ADHD:tä tutkitaan erikoissairaanhoidossa hyvin tarkkaan, niin pitäisi olla näyttöjä siitä, että tätä on ollut jo paljon ennen kouluikää tämmöistä probleemaa. Nykyisin se on vähän lieventynyt, 12 vuotta taitaa olla kohta aikuisilla
vaatimus. Siinä turvataan se, että esimerkiksi kouluun meneminen ei aiheuta semmoista tarkkaavuuden häiriintymistä, että se syy olisikin koulussa eikä tässä ikään kuin lapsessa tai nuoressa. Eli yleensä tämmöistä tarkkaavuuden häiriintymistä pitää näkyä joka paikassa, kotona, koulussa, töissä ja niin poispäin. Se pitää olla laajalaista, eikä siellä saa olla tuommoisia sairauksia. Niin nykyisin se on vähän himmennetty semmoinen, mä olen itse ollut tarkka siitä, kun sanoin, että ennen vanhaa ehkä sanottiin tarkemmin, että pitää olla riittävä kapasiteetti kognitiivinen, mutta nykyisin sanotaan vain, että kehitystason nähden pitää olla suoriutua ikätasoisesti. Miten todetaan se kehitystason nähden ikätasoisesti? Se jo riippuu psykologin tutkimuksista, että mikä on se kehitystaso. Niinhän se menee. Tuossa on mainittu näitä, mikä nykyään hoidossa ja kuntoutuksessa voisi olla erilaisia lääkkeitä, tietysti psykoterapiaa, neuropsykologiaa, valmennusta, mikä on uusi semmoinen, ei se nyt enää niin uusi ole, mutta semmoinen esiin tuleva homma, mikä on mun mielestä, ja tämä on mun, kun mä en itse ole sillä rintamalla mukana, mutta valmennuksessa on se kätevä puoli, että siellä nimenomaan tehdään sitä arjen konkreettista työtä parhaimmillaan. Eli juuri niitä, jos on hankaluuksia ajanhallinnassa, niin kalenteroidaan elämää. Se on ykkösjuttu, että pitää tehdä kalenteriin, pitää tehdä lukujärjestyksiä päivää ja niin poispäin. No siitä hahmotuksesta mä en muuta sano, kun se on itselleni semmoinen rakas teema ja hahmottamisessa on tämä kuinka-järjestelmä. Tämä on ihan todettu ja nämä on olemassa olevia järjestelmiä. Mikä järjestelmä on semmoinen, mikä aktivoi takaraivolohkolta tuonne ohimolohkolle olevaa reittiä. Eli sanotaan, mikä kuvassa on tai mitä on. Tämä on monesti kunnossa, se on perushahmottaminen. Mutta tämä toinen, kun mennään päälaenlohkolle, miten asiat on suhteessa toisiinsa. Se on semmoinen klassinen hahmotushäiriö, mikä pitäisi tunnistaa, joka lopputulos on ihan, se aiheuttaa samanlaista ongelmaa kuin ADHDkin. Ja nyt on ainakin kohtuullista sanoa henkilöille, että tämmöinen häiriö on siellä. Kaikki ei johdu siitä, että jos sä alat tarkkaavaiseksi, niin ongelma poistuu. Vaan se pitää hoitaa tämmöinen asia myös pois. Rapeli Pekka on päihteistä. Päästään kaksi slaidia. Voisi näyttää keksinyt neuropsykologian kannalta pyörän, niin en keksi sitä uudestaan. Tuon kliinisen neuropsykologian, samaten kliinisen neuropsykiatrian kirjansa Rapelin juttuja. Ja mun mielestä ne on hyvä, jos ajattelee sen verran, mitä minä olen päihdepuolella mukana ollut. Hänen tämmöinen kolme ilmiötä, mitä näkyy päihdepotilaan toimintakyvyssä. Se ykkönen on tämmöinen, että siis näkyy nuo arjessa, kun haastatellaan ja tehdään juttuja. Tämmöinen kognitiivisen toiminnan epävakaus, on vetämättömyys tai ponnettomuus tai tämmöinen impulsiivinen koheltaminen, mikä varmaan aiheuttaa sen, kun se on ilmiasuna näkyy, että epäillään, että on ADHD. Ja sitten kun nykyisin ADHD on kyllä brändännyt itsensä tai markkinoinut itsensä aika tehokkaasti, että monet sanoo, että okei, että mulla on ADHD, se johtuu siitä, esimerkiksi päihteen käyttö. Siitä on tullut vähän tämmöinen mantrakin, mikä on häijyä, sillä ikään kuin kuitattaisiin sen, että mulla menee, että mä oon nyt häijyä sanottu. Mulla menisi omaa vastuu siitä pois, on tämmöistä deterministista kohtalohommaa, että kun on ADHD, en voi mitään asialle. Ja aivan hyvin ADHDtkin voi, kun käydään läpi näitä hommia, niin voi ottaa vastuuta, voi olla vähemmän impulsiivinen, voi olla enemmän tarkkaavainen ja niin poispäin, kun niitä käydään läpi. Nämä on kaikki niin kuin ADHD ja muut on sellaisia asioita, ne ei ole mitään outoa, niin kuin psykoosissa joku käyttäytyminen, vaan jotain asiaa on liian paljon tai liian vähän. Aspergerissa esimerkiksi on liian paljon keskitytään joihinkin.
Sitten toinen tuo vääristyneet uskomukset ja tämmöiset syy-seuraussuhteet ja semmoinen joustamaton homma. Tämä on ihan varmaan passaa monen muuhunkin, että olisi sitten enemmän tämmöistä kognitiivisen psykoterapian heinää muuttaa uskomuksia itsestään. Minä olen esimerkiksi tyhmä. Se voi olla niin sitkeässä, että sitä joutuu käydä hurjan paljon läpi, että mitä todisteita löytyy, että se pitää paikkansa tai ei pidä paikkansa. Ja sitten mun mielestä Rapelilla on mainio homma tuo kolmas, eli kognitiivisen suorittumisen puutokset. Joillakin on siellä suuria puutoksia, jotka tekee elämän hankalaksi, ne pitää todentaa. Joillakin niitä puutoksia tulee päihteiden käytön yhteydessä, kun paljon tehdään. Siihen viimeinen slaidi jo Jos ajattelee, tämäkin on sitä rapelihommasta, niin taulukosta kun oltu päihteettömänä tai raittiudessa ja katsottu, että mitä aineet on käyttänyt, alkoholi käyttöön vaikuttaa psykomotoriikkaan, noihin visuospatiaalisuuksiin ja prosessointinopeus ja kaikkia tapahtumamuisti. No, en lue niitäkö se on tuolla, mutta sekakäyttö, esimerkiksi käyttää monia aineita sekaisin, niin se on kaikista huolestuttavia, eniten romahduttaa tämmöistä kognitiivista toimintakykyä. Opioidiriippuvuuden korvaushoidosta on sanottu, että mihin se vaikuttaa työmuisti ja toiminnanohjaus. Ja tämä on se, mitä aion sanoa, näissäkin on on se, että nämä on korkean tason juttuja, niin kuin tuolla katsoo, mihin ne päihteet tai muut monesti vaikuttaa. Ei siellä puhuta muuta kuin alkoholi vie vähän tämmöistä sitä hahmotustakin pois, mutta lähinnä sieltä romahtaa ne motiivit, merkitykset, justiin se, että mä teen säännöllisesti asioita tai järjestyksessä. Eli tämmöinen korkean tason juttu. Eli se siellä on. Kannabiksen suhteen, mitä nykyisin monet pitää lääkkeenä tai muuta, niin siinä mielessä on aika jännä, että ne tämmöiset kognitiiviset puutokset on aika lieviä. Ja se vaikuttaa, kun sitä katsoo, että sehän mainostaa kannabiksen käyttäjäksi. Mutta tässä luennossa ei ollut ollenkaan tarkoitus sanoa, että mä uskon, ja siitä voi olla puhetta, että tämmöiset huumeet on rankempia sitten siellä tunnepuolen jutussa. Ja se aiheuttaa suurempaa tuskaa kuin tämmöinen kognitiivinen. Monethan näistä niin kuin alkoholinkin käytön puutoksista, jotka on tullut alkoholin käytöstä, niin korjaantuu, kun on vuosikaudet ottamatta. Ei kaikki, mutta aika moni. Se oli lyhyt johdanto, sitten päästään varsinaiseen asiaan. Kiitoksia.